tänään sateisena päivänä mä päätin tehdä sillan. Meillä on täällä mökillä ihan hyvin materiaaleja ja tuolla miehellä on tosi hyviä työkaluja ja mä päätin, että mä opettelen käyttää niitä. Kuviosahaa ynnä muita ihan kätsyjä työkaluja. Tämmönen siitä tuli. Kaarisilta. Ihan kiva näin ensimmäiseksi. Ikinä mun rakentamaksi tekeleeksi. No joo, onhan mä käsitöitä tehnyt paljon, mutta siis tämmösiä puisia juttuja en niin paljon. Nyt tarvitaan enää polku. Sitten kun mies sai työpäivän pakettiin, niin sepä innostui rakentamaan hätpikaa. Tulee semmonen vähän toisenlainen silta tonne toiseen paikkaan. Kyllä kohta pääsee kulkemaan.